Meillä on nyt esimerkkejä maakunnista ja ensimmäisenä mennään Pirkanmaalle. Katsotaan, mitä Tampereella tehdään. Siellä on erikoissairaanhoito, psykiatrinen lasten ja nuorten erikoissairaanhoito. Ja lastensuojelu on tehnyt jo pitkään tämmöistä horisontaalisen yhteistyön valmistelutyötä, niin sanottua hybridityömallia. Mia Metsänen, palvelupäällikkö lastensuojelusta, ja Anna Hemmi, kehittämiskoordinaattori lastenpsykiatrialta. Olkaa hyvät. Me suunniteltiin niin kuin 20 minuuttia sitten niin kuin reilusti aikaa keskustelulla, mutta nyt pikkusen vedetään kompaktimpaan pakettiin tätä, että semmoinen varttitunti, että jäisi jo parille kommentille aikaa. No niin, hyvää aamupäivää munkin puolesta. Metsäsen Mia Tampereen kaupungilta sijaishuollosta palvelupäällikkönä. Vähän jäi äskeinen biisi soimaan tuonne taustalle, että jos hytkyn, niin se johtunee vain ainoastaan siitä. Niin kuin Pälvi tuossa sanokin, niin me ollaan tehty tietenkin ennen hybridityömalliakin monia vuosia yhteistyötä Tampereen kaupungin ja erikoissairaanhoidon välillä. Eli emme ole keksineet mitään uutta silloin, kun hybridityöryhmä virallisesti 2013 on lähtenyt liikkeelle. Mutta se, mistä me ollaan lähdetty, miksi hybridityöryhmä lähti liikkeelle, ja mehän ollaan puhuttukaan hybridityöryhmästä, nyt me ollaan saatu sille uusi nimi tämän soten kautta, että me ollaan hoksattu, että ahaa, me tehdään horisontaalista integraatiota. Eli näin se kieli elää myös tässä matkan varrella. Mutta se, mistä me lähdettiin liikkeelle ja mikä on kaiken niin kuin ykkösjuttu siellä, joka on mun mielestä ihan huippujuttu, on se, että me lähdettiin yhteisestä asiakkuudesta. Tämä ei ole lähtenyt liikkeelle siitä, että me oltaisiin organisaatioissa keksitty, että niin kuin mikä tässä niin kuin mättää, vaan yksi yhteinen asiakas pakotti meidät oikeasti miettimään, että miten me sitä yhteistyötä tehdään vielä paremmin kuin me ollaan siihen asti tehty. Ja kyseinen poika opetti meille paljon, ja olemme hänelle siitä äärimmäisen kiitollisia myös, että mistä kaikki homma on lähtenyt niin kuin liikkeelle. Ja muistuttaa myös meitä siitä, että minkä takia me työtä tehdään ja miksi meidän tarvitsee kehittää sitä omaa työtämme, on ne meidän yhteiset asiakkaat. Se, ketä kuuluu tähän meidän hybridityöhön, homma lähti tosiaan yhteisestä asiakkuudesta Tampereen kaupungin lastensuojelun ja lastenpsykiatrian välillä. Ja siitä koottiin sen pohjalta sitten työryhmä, ja siihen on matkan varrella liittynyt sitten myös nuorisopsykiatria. Eli meillä on kolme isoa organisaatiota, joka tekee yhteistyötä hybridityössä, niin, ja nyt kun on tullut nämä sosiaalihuoltolain muutokset, niin mehän emme puhu pelkästään lastensuojelusta Tampereen kaupungin osalta, eli puhutaan lapsiperheiden sosiaalipalveluista, johon linkittyy siis niin sosiaalihuoltolain mukaiset yhteiset asiakkaat ja lastensuojelun ja erikoissairaanhoidon väliset yhteiset asiakkuudet. Ja se, mikä on hirveän paljon ohjannut ja koko ajan ollaan haluttu pitää siellä keskiössä, on se, paitsi ne meidän asiakkuudet, se on niin kuin ykkösjuttu, ja se yhteinen tekeminen lähtee siitä. Eli ollaan hyödynnetty enenemässä määrin viimeisen vuoden aikana kokemusasiantuntijoita. Eli otettu heidän ääntä vielä vahvemmin siihen kehitystyöhön, mitä me niin kuin tehdään. Eli se, mitä tuossa aamustakin kuultiin, että me ei katsota, niin kun, ettei me mennä siihen meidän ammattilaisten ansaan, että me jotenkin kuvitellaan tietävämme, miten nämä asiat pitää tehdä, ja me kuvitellaan tietävämme, miten tätä kannattaa sitä yhteistyötä tehdä, niin siitä syystä ollaan yhä vahvemmin ja vahvemmin otettu sitä kokemusasiantuntijoiden ääntä sinne matkaan niin kun mukaan. Ja meillä on ollut ihan huippukokemusasiantuntijat käytettävissä, että suuri kiitos heille myös siitä. Yksi olennainen juttu on ollut, mikä on ohjannut meidän työtä, on se, että meillä myös henkilöstö osallistuu tähän. Tämä ei ole esimiesten johtamaa pelkästään, vaan halutaan nimenomaan osallistaa meidän henkilöstö siihen työn kehittämiseen. Se on ihan äärimmäisen tärkeää, koska me tiedetään, että vaikka me keksitään jotain jossain, niin jos ei meillä koko porukka ole sitä yhdessä kehittämässä, niin sen jalkauttaminen on äärimmäisen haastavaa. Ja sitten kolmas tärkeä periaate, mitä me ollaan haluttu miettiä, on se, että se on konkreettista. Me ollaan hirveän hyviä puhumaan yleisellä tasolla ja ajattelemaan
niitä niin sanottuja kauniita ajatuksia, että miten tämä pitäisi mennä. Mutta jos emme arjen tasolla muuteta mitään, niin todellisuudessahan silloin ei myöskään muutu mikään. Ja nämä on niitä ohjaavia periaatteita, millä ollaan edetty. Se, mitä me ollaan tavoiteltu ja tavoitellaan koko ajan, meidän työ ei ole todellakaan valmista. Se on koko ajan siellä meneillään. Tavoitellaan nimenomaan sitä, että me pystytään yhdistämään meidän eri organisaatioiden toimijat. Ensin alkuun me on puhuttu rajapinnoista, nyt me halutaan puhua yhdyspinnoista. Niin, että se on saumatonta yhteistyötä silloin, kun meillä on yhteiset asiakkuudet olemassa. Ja miksi me näin halutaan tehdä, on se hyöty siitä, että meidän asiakkaat saa sen oikea-aikaisen palvelun juuri silloin, kun he sitä tarvitsevat ja juuri siitä paikasta, mistä he sen tarvitsevat. Halutaan mennä juurikin pois siitä luukuttamisesta, mistä täälläkin on paljon puhuttu. Että se oikeasti aidosti on se lapsi ja nuori ja perhe siinä keskiössä. Sitten me halutaan, ja mitä ajatellaan, että mitä tämä meitä hyödyttää sitten organisaationkin näkökulmasta ja ennen kaikkea meidän asiakkaiden näkökulmasta, on se, että me yhdistetään ne meidän osaamiset ja ne meidän voimavarat tehokkaaseen käyttöön. Tuottavuus ja tehokkuus on kuitenkin tämän päivän sana, mutta se, että se asiakas saa juuri siitä, mitä tarvitsee siltä oikealta ihmiseltä ja osataan se suunnata sinne oikealla tavalla. Ja se, että me pystytään integroimaan tämä meidän palvelujärjestelmä, se pirstaloiden palvelujärjestelmä, mitä se kuitenkin todellisuudessa tänä päivänä vielä, niin kuin ollaan kuultu monessakin otteessa, on. Mitä me ollaan sitten tehty? Mitä on ollut niitä meidän keinoja tähän astisella matkalla? Me ollaan lähdetty siitä liikkeelle, että meidän tarvii saada meidän eri organisaatioille yhteistä kieltä. Ja me lähdettiin liikkeelle siitä, että me ollaan järjestetty henkilöstölle yhteistä kouluttautumista. Ollaan lähdetty ihan lakikoulutuksista. Meitä säätelee kuitenkin eri lait erikoissairaanhoidon puolella ja taas sitten sosiaalipalveluiden puolella. Työkierto on asia, mitä me ollaan pidetty siellä esillä. Sitä me ollaan päästy ihan siinä mittakaavassa vielä viemään eteenpäin, kuin mitä ehkä alussa niin kuin ajateltiin. Tämän konkreettisen asiakasesimerkin kautta, mistä homma lähti liikkeelle, niin tuli hyvin faktisesti esille se, kuinka hankalaa se sitten oikeasti käytännössä on ruveta liikuttaa meidän työntekijöitä organisaatiosta toiseen. Mitä erinäisempiä miljoonia kysymyksiä siinä matkan varrella on, kuka on vastuussa, kuka on esimies, vakuutukset, kaikki näin. Ja aivan upeata ja mahtavaa olisi, jos tämän sote-uudistuksenkin myötä päästäisiin sellaisenkin integraatioon, että meidän niin kuin, tavallaan tämmöiset rakenteet jotenkaan hidasta tai hankaloita sitä yhteistyön niin kuin, tekemistä. Sitten mitä me lähdettiin hakemaan niillä keinoilla? Me, niin kuin viittasin tuossa, me osallistettiin meidän henkilöstöä, me ollaan on ollut kyselyitä, erilaisia työpajoja kaikista koulutuksista, missä ihmiset on ollut. Me ollaan jatkuvasti kysytty palautetta, mitä pitää, mitä te kaipaatte, mikä on se juttu, mikä saa vietyä se meidän asiaa niin kuin vielä tehokkaammin eteenpäin. Ja nämä kolme teemaa on noussut sieltä. Eli neuvottelukäytännöt, dokumentointi ja työparityöskentely on ollut ne ja näiden jalkauttaminen, se, mitä meidän henkilöstö on nostanut esille, että näitä kun lähdetään oikeasti siellä arjen tasolla muuttamaan, niin silloin se pystyy siitä yhteistyötä vielä kehittämään niin kuin eteenpäin. Ja näistä me ollaan lähdetty liikkeelle neuvottelukäytännöistä, koska me ajateltiin, että se on kuitenkin ehkä vähän helpompi näistä kuin miettiä dokumentointia ja työparityöskentelyä ihan ensimmäisenä teemana. Ja juuri se, että mä niin kuin viittasin jo tuossa aikaisemmin, henkilöstön ja meidän asiakkaiden jatkuva osallistaminen siihen, että me tehdään aidosti oikeasti sitä yhteistä työtä. Hyvää aamupäivää munkin puolesta. Mun nimi on Anna Hemmisiis ja mä tuun Taussista lastenpsykiatrialta ja toimin siellä tällä hetkellä kehittämiskoordinaattorina.
Ja mä jatkan sitten näistä yhteisistä neuvottelukäytännöistä, eli mihin tällaisia rajapinnat yhdistäviä ja yhdyspintoja luovia neuvottelukäytäntöjä tarvitaan. Meidän työryhmä on käyttänyt tätä lasten mielenterveystyön palveluverkkoa yhtenä meidän toiminnan arvioinnin ja kehittämisen työvälineenä. Ja se löytyy muun muassa tuolta terveysportista tuon linkin takaa. Ja tuonne palveluverkkoon on luotu tällainen 7 kohdan tarkistuslista. Ja se on luotu juurikin tämmöistä palveluverkon arviointia ja juurruttamista tukemaan. Ja viime kesänä, tämän vuoden kesällä, siis kevät-kesäkautena, niin meidän 3 eri tahon, eli TAUSin lastenpsykiatria, TAUSin nuorisopsykiatria sekä sitten Tampereen lapsiperheiden sosiaalipalveluiden työntekijät käytti tätä 7 kohdan tarkistuslistaa neuvotteluissa, yhteistyöneuvotteluissa sekä erilaisissa verkostoneuvotteluissa. Ja käyttökokemuksen perusteella me sitten olemme saaneet osviittaa siitä, että miten nämä eri kohdat toteutuvat meidän eri tahoillamme ja mitkä kohdat vaatii kehittämistä ja muutosta. Tarkistuslistan kohdat 1-3 sekä kohta 5 toteutuivat hyvin ja usein. Lapsen ja perheen liittyvä huoli on kerrottu perheelle, määritelty ja siitä seuraavat toimet on päätetty sekä kirjattu. Lapsella ja perheellä on sovittu työntekijä, tällainen yhdyshenkilö, jonka he ovat tavanneet ja jonka yhteystiedot heillä on tiedossaan. Lapsen arjen sujumisen kannalta olennaiset työntekijät osallistuvat yhteistyöverkoston kokouksiin säännöllisesti. Ja sekin toteutuu hyvin, että lapsi itse on paikalla, kun hänestä puhutaan neuvotteluissa ja lapsi tai nuori myös on saanut kertoa, mitä ajattelee tilanteestaan ja mitä hän toivoo avukseen. Ja lapselle tai nuorelle on kerrottu hoitosuunnitelma ja varmistettu, että hän on sen myös ymmärtänyt. Tämän tarkistuslistan kohdat 4, 6 ja 7 toteutuvat vain sattumanvaraisesti tai jossain määrin. Ja tähän nämä kohdat on kirjattu. Eli kirjallista hoitosuunnitelmaa tai toimintasopimusta, kummalla nimellä sitä nyt eri tahoilla kutsutaankin, niin sitä ei systemaattisesti ole annettu perheelle ja hoitoon osallistuville verkoston jäsenille. Tätä hoitosuunnitelmaa tai toimintasopimusta ei aina ole määritelty, tai siinä ei aina ole määritelty, mitä lapsen, nuoren tai perheen voinnissa pitää arvioida. Kuka arvioi, miten usein arvioidaan, eikä sitäkään ole aina arvioitu, että onko lapsi, nuori tai perhe hyötynyt hoidosta tai palvelusta tai mistä osasta siitä on hyötynyt. Eri työntekijöiden ja toimijoiden välistä yhteistyötä ei aina ole selkeästi määritelty, eikä myöskään työntekijöiden välinen yhteistyö ole aina ollut saumatonta. Elokuun koulutusiltapäivässä meillä oli paikalla kokemusasiantuntijoita. Me olimme heiltä jo etukäteen pyytäneet puheenvuoroa liittyen verkostoneuvotteluun tai yhteistyöneuvotteluun. Ja tässä on kooste poimintoja heidän ajatuksistaan siitä, että mikä on täydellinen palaveri. Tai millainen on täydellinen palaveri, minkälaisia asioita siellä kuuluisi olla. Nämä kokemusasiantuntijat ovat äitejä, joidenka lapsi tai lapset ovat käyttäneet paljon sekä lasten nuorisopsykiatrian että sitten lastensuojelun palveluita. He toivoivat, että viranomaiset tapaisivat tahollaan
ennen varsinaista hoitoneuvottelua, verkostoneuvottelua tai yhteistyöneuvottelua. Ja täten he toivovat, että asiantuntijat näin valmistautuisivat perheen, lapsen ja nuoren tapaamiseen. Ja heillä olisi tästä omasta viranomaisneuvottelustaan valmiina esityslista, jonka he sitten toisivat siihen yhteisneuvotteluun. Mutta nämä kokemusasiantuntijat myös toivovat, että siinä viranomaistapaamisessa ei tehtäisi mitään päätöksiä, vaan ne päätökset tehdään yhdessä sitten, kun perhe on kaikki paikalla. He toivovat, että neuvottelussa on mukana vain olennaiset työntekijät. Heillä oli kaikilla kokemusta siitä, että työntekijä esittäytyessään kertoo tulleensa niin sanotusti kuulolle. He siis toivovat, että kaikki työntekijät, jotka ovat paikalla, niin osallistuvat neuvotteluun aktiivisesti ja heillä on siellä rooli. He toivovat, että viranomaisilla, kun on huolta lapsesta, nuoresta tai perheestä, niin mietittäisiin neuvottelussa myös konkreettisesti, mitä niille huolille voidaan tehdä. Pelkkä huolien toteaminen ei auta. Täydellisessä palaverissa joku, yksi ihminen, kirjaa suunnitelmaa tai muistiota samanaikaisesti siten, että kaikki läsnäolijat näkevät, mitä kirjataan. Ja sitten tämän muistion, oli se sitten ranskalaisilla viivoilla tehty tai muuten räätälöity, niin sen saisi sitten tulosteena tai kopiona tai vaikka älykännykällä otettuna valokuvana mukaan kaikki neuvottelun osallistujat. Vanhempien huolet toivotaan kirjattavan myös, ja vanhemmat toivovat itselleen myös tavoitteita. Nimetään se, kuka tekee ja mitäkin. Ja he toivoivat työntekijän jämptiyttä. He sanoivat ihan sanasta sanaan näin, että neuvottelussa helposti käy, että siitä tulee vähän niin kuin vanhemman terapiasessio. Ja he toivoivat, että työntekijä keskeyttää ja pitää myös vanhemmat niin kuin esityslistassa mukana. Ja lapsen huomioimista toivottiin. Nämä vanhemmat sanoivat, että he ei voi keskittyä neuvotteluun eikä saa sanottua asioita, jos lapsi on kovin hajanainen neuvottelussa. Mutta koettiin tosi hyväksi se, että lapsi tai nuori on mukana. Näiden keräämiemme käyttökokemusten, kommenttien ja palautteen perusteella me ollaan nyt meidän hybridityöryhmässä laadittu tällainen yhteistyöneuvottelurunko. Se on tuossa erillisenä PDF-nä, niin se avataan teille tähän näkyisille. Kyseessä on kaksipuoleinen A4. Ja tätä pilotoidaan nyt meidän kaikessa kolmessa eri instanssissa marraskuun loppuun saakka. Sen jälkeen meillä on joulukuun alussa sitten seuraava koulutusiltapäivä ja me kerätään tästä kommentteja, kehittämisideoita sekä työntekijöiltä että sitten kokemusasiantuntijoilta meidän asiakkailta. Tarkoituksena on, että tämä lomake voi toimia esityslistana, se voi toimia muistiona, muistiinpanon välineenä sekä sitten tämä voidaan lähettää eri tahoille kutsun mukana, jotta neuvotteluun voidaan valmistautua etukäteen. Tiedetään, mistä siellä tullaan puhumaan. Ja jos tämän vielä loppuun käy nopsasti läpi, niin kysytään ensin osallistujat. Ja tähän on erikseen laitettu sitten, että miksi kukanenkin on paikalla, mikä rooli työntekijöillä on lapsen, perheen ja nuoren asiassa. Yhteistyön koordinaattorit, nimi, yhteystiedot ja milloin on mahdollista tavoittaa työntekijä. Tämänhetkinen tilanne käydään seuraavaksi läpi kaikkien osallistujien näkemys tämänhetkisestä tilanteesta. Lapseen tai nuoreen liittyvä huoli määritellään yhdessä konkreettisesti. Lapsen, nuoren ja perheen käytössä olevat palvelut käydään lyhyesti läpi sekä sitten se, että mistä palveluista ja millaisesta avusta kukin on hyötynyt, mikä on auttanut. Sitten siirrytään tavoitteisiin, mitä konkreettisia muutoksia perheen, lapsen, nuoren arkeen tavoitellaan, ja tässä sitten käydään kaikkien näkemykset läpi.
Suunnitteluosuudessa sovitaan se, kuka tekee, mitä tekee, milloin tehdään, ja tässä on kaikilla oma roolinsa, lapsella, nuorella, perheellä sekä sitten työntekijöillä. Arviointiosuudessa puhutaan siitä, mitä konkreettisesti arvioidaan, kuka arvioi, miten arvioi ja milloin arvioidaan. Ja tässä on kaikkien osuus tärkeä. Seuraava tapaaminen sovitaan silloin ja neuvottelun lopuksi käydään vielä läpi yhdessä sovitut asiat ja se, että kenelle tai keille ja missä muodossa muistiinpanot toimitetaan, jos ei niitä siinä voi välttämättä heti antaa neuvottelun päätyttyä. Ja mahdollisista muutoksista ilmoitetaan yhteistyön koordinaattorille tai koordinaattoreille. Eli se, missä mennään tällä hetkellä, niin tosiaan runko, minkä äsken näitte, on nyt otettu käyttöön lokakuun alusta. Ollaan näillä saatesanoilla viety se kaikkiin organisaatioihin, että tämä ei ole valinta, haluatteko käyttää vai ette, vaan se on mennyt saatesanoilla, tätä jokainen on velvoitettu käyttämään. Ja kerätään nyt sitten palautetta. Tuossa joulukuun alkuun mennessä on jokainen lähiesimies velvoitettu antamaan työryhmänsä osalta sen palautteen kaikista näistä kolmesta organisaatiosta, nuorisopsykiatrialta, lastenpsykiatrialta ja meidän Tampereen kaupungin lapsiperheiden sosiaalipalveluista. Ja sen palautteen mukaisesti me tehdään sitten tietenkin tarvittavia muutoksia. Ja sen, mitä ajattelin vielä täydentää tuohon, mitä Anna sanoi tuosta neuvottelurungon kokoamisesta, niin mehän ollaan tehty sen niin pitkälle kuin mahdollista ja hyödynnetty nimenomaan niitä meidän kokemusasiantuntijoiden palautteita. Eli se on niin kuin ollut äärimmäisen vahvana siellä ohjaamassa sitä, minkälaista siellä niin kuin teksti on ja mihinkä kaikkeen niin kuin kannattaa kiinnittää huomioon. Ja se, mitä me halutaan myös sitten tämän rinnalle ottaa, mikä helpottaisi meitä työntekijöitä tekemään sitä yhteistyötä vielä helpommin keskenämme, on se, että mitä se digitalisaatio voi meille antaa niitä työkaluja. Mitä voisi olla semmoista, kun toimitaan eri organisaatioissa, että meillä se tieto olisi jaettavissa helposti keskenään. Mitä mahdollisia yhteisiä sähköisiä alustoja olisi ja näin edelleen, niin se on semmoinen seuraava, mitä me halutaan viedä eteenpäin. Ennen kuin ollaan siinä yhteisessä kantakanssa, mitä se sitten ikinä tulee olemaankaan. Ja se, mikä meillä on niin kuin olennainen juttu ja kaikista tärkein juttu on se, että me pystytään jalkauttamaan tämä sinne arkeen. Että me saadaan jokainen meidän työntekijä, jokainen meidän esimies sitoutuun tähän työskentelyyn, koska me tiedetään, että ne arjen haasteet ovat siellä meillä kaikilla sen kiireen keskellä, mutta se, että tämä nähdään olennaiseksi, ei työtä lisääväksi, vaan nimenomaan työtä helpottavaksi asiaksi. Kiitos. No niin, kiitoksia. Siinä oli rakennetta ja konkretiaa. Me saadaan mennä eteenpäin aika vauhdilla, mutta nyt tähän voisi ottaa yhden tai kaksi ihan napakkaa kommenttia. Eerolla on siellä. Mä olen Eero Jokinen HYKSin lastenklinikalta ja joo, niin mulla yksi ihan tärkeä asia otti huomioon. Teillä kokemusasiantuntijana oli äidit. Ja mulla on tässä muutenkin tässä mukana, kun katselee tänne ympäri tätä salia ja kun on kuunnellut näinä päivinä, niin ollaanko me tekemässä tyttöjen ja äitien lapea naistyöntekijöiden kanssa. Eli pitäisi ihan oikeasti oikein tärkeäksi asiassa nyt huomioida pojat ja isät. Ja tämä tulee valitettavasti niin selvästi näkyviin, että isät jää vallan ulkopuolelle. Joo, se oli ihan hyvä kommentti ja laitetaan korvan taakse ja nyt jatketaan sitten eteenpäin.